Mukavaa metsäpäivää. Pellarkon parvekkeelle voi äänestää omaa suosikkiaan kauneimmasta laatikosta. Olemme koonneet tähän erilaisia yhdistelmiä, sekoituksia. Ajatuksena, että nämä sekoitukset sopivat samaan parvekelaatikkoon samoissa valo-olosuhteissa viihtyviksi. Valo-olosuhde nimittäin on se kaikista tärkein asia, mikä tämmöisessä sekoituslaatikossa tulee esiin. Vesihuolto toimii useimmiten aika tasapainoisesti, mutta täysin varjoisen paikan kasveja, täysin auringonkoisen paikan kasveja tuskin kannattaa samaan laatikkoon sekoittaa. No niin, nyt on saatu nämä ikään kuin perusasiat kuntoon, selvitetty laatikko, on selvitetty mullat ja sitten on käyty hankkimassa kukkiakin. Tähän istutukseen mä oon nostanut kesäkynttilöitä, se on vähän tämmönen uudempi kasvi. Ja totta kai pelargooneja, koska ilman niitähän eihän kukaan voi elää. Ja tämä on pari lumihiutalettakin tarttu mukaan. Jos miettii, että kuinka paljon kasveja yhteen laatikkoon voi istuttaa, niin nyrkkisääntö, että noin 3 litraa on multatila vaade yhdellä kasvilla. Että kun tämä on 20 litran astia, niin siihen voi ilman konetta laskien niin noin 7 kasvia laittaa. Ja sitten aletaan toisesta reunasta istuttamaan. Ja muistakaa tukevaa otetta tästä kasvista, ei oksistosta. Sitten kun se otetaan käteen, niin huomataan, että hei, täällähän on hieno valkoinen runsas juuristo. Se on aina hyvä tsekata tässä vaiheessa, että juuristo on hyvä ja nätti ja kestävä ja kestävä, että se ei ole ruskea ja semmoinen mätääntynyt näköinen. Tämä on tämä mukavin vaihe tässä hommassa, kun saa asetella ja tunkia sormet sinne multaan ja tuntee todella elävän. Noin, nythän meillä on aika makea istutus tässä. Ja jos sit harrastaa kovin paljon lomamatkailua ja poissaoloa, niin on siis totta kai hankkinut altakastelusäiliön, mutta voi myös hankkia tämmöisiä kastelukiteitä. Näitä sekoitettaisiin tuohon istutuksen aikana multaan puoli pussia tällaiseen 20 litran laatikkoon, niin tämä antaa jopa 50% lisäpidättävyyden vedelle. Ja